Meidän perhe on paininut aina. Tai oikeastaan koko suku. Että ainoastaan naiset ei ole niinku paininut. Kuulin, että meidän iskan taas menossa painiin MM-kisoihin. Aluksi mä olin, että show. Mut sit mä tajusin, että nämä on se viimeiset kisat. Jos sä haluat olla niinku mun valmentaja, niin silloin saat tulla harjoituksissa neuvomassa, miten mä suoritan liikkeitä ja teen liikkeitä. Sitten 5 sekuntia. Mitä sä taas huutelet? Nyt kävi huonosti varrosti. Joo, se nyrjähti vaan. Joo, älä sit sano meidän äidille, että mä pakotin sut. Sitten jos mä pyyhän happeen, niin sitten pyyhän viimeisen. Elämän kato, alusta loppuun painijat. Se on painittava tässä maailmassa, ei tässä muuten pärjää.